Meillä on Suomessa paljon pieniä elintarvikealan yrityksiä. Niitä on kaiken kaikkiaan noin 80% kaikista Suomen yrityksistä. Nämä pienet elintarvikeyritykset kehittää tuotteita intohimolla ja halulla palvella kuluttajia mahdollisimman hyvin. Nämä paikalliset yritykset valmistaa tuotteita lähialueen raaka-aineista, omista tuotteistaan tai sitten esimerkiksi luonnontuotteita saavat kerääjiltä. Tuotteita kehitetään aktiivisesti. Samalla myös pakkauksia pohditaan sen mukaan, mitä kuluttajat tai kauppa tai suurkeittiöt haluavat. Tuotteissa näkyykin aito sydän. Maku edellä mennään ja halutaankin keksiä uusia mahdollisuuksia, miten voidaan tuotteita viedä eteenpäin ja minkälaisia uusia kokemuksia saadaan erilaisten makuyhdistelmien kautta tehtyä. Aitoja makuja verkkosivusto kerää yhteen pienien paikallisten yritysten tietoja ja auttaa näin ollen löytämään sieltä lähialueelta ne paikalliset yritykset,